Suomen Euroviisu-edustaja 2019. Se puhelu kun tuli mulle, niin ihan ääneen mietiskelin siinä, että mitä niin kuin Euroviisu voi vaikuttaa mun uralle, plussaa tai miinusta, tai osaanko mä tehdä niitä biisejä, kaikkea mitä siinä käytiin läpi. Vaimo ymmärtää tosi hyvin suomea, mutta se kuuli vaan mun puheen. Ja sitten kun mä laitan luurin kiinni ja sanoin, että joo, että se oli autionanssi Euroviisuista, niin sitten mitä? Sanoit ei. Mä en mä vielä sanonut mitään. Sanoit ei, kun soitat sille takaisin nyt. Sanot isot peukut ja joo, ja sitten funtsitaan myöhemmin, miten ne menee. I just think it would be so cool to see him on the Eurovision stage in front of that many people, and I knew he would rock it. So it was, for me, I was all in right away, and I told him, like, you're crazy if you say no to this. Like, we need to just do it. It's going to be a lot, but we need to do it. Ei vaimo tietenkään mun urasta sillä tavalla sanele, mutta siis kun hän sanoi, että joo, jos tulee kiire ja jos tarvii jeesia ja muuta, niin hän jeesaa ja niin poispäin. Vaimon takia mä suurin piirtein istun tässä nyt. Tälleen. Mä oon 3 biisiä valittu. Mä niitä käärin aikamoisen läjän omia aloituksia ja lähetin jollekin kirjoitettavaksi kautta sitten pyysin joiltakin lauluja, biisi-ideoita, mutta mä en itse asiassa kertonut alun perin kellekään, että on kysymys Euroviisuista. Se oli mun semmoinen niin kuin ajatus, että mä haluan tehdä niin kuin Darude-biisejä, mutta vähän popimmalla touchilla. Tietenkin tähän Euroviisu-teemaan kautta tilanteeseen sopien. Ja mutta mä en halunnut värittää kenenkään mielikuvaa siitä, että mihin ne biisit tulee. Tämä on ihan ensimmäinen demo, mitä mä oon vaan heittänyt läjään silleen, että käykö herroille, että se on niinku ns. Edami ja sitten, että onko siinä teidän mielestä ideaa nyt niinku, että se rullaa tommosena tanssibiisinä. Mun mielestä toimii niinku tanssibiisinä hyvin. Siis. Tää on vaan tää partsi, mikä tuossa lähti. Se, että toi laulu voisi lähteä kiipeen tosi ihan huolella ylöspäin. Joo. Onko Euroviisussa ollut niinku EDM tai tämän tyylistä artistia aikaisemmin ikinä? Joo ja ei. Siis siellä ei ole ollut mun mielestä mitään niinku ns. Isoa DJ-tuottajan nimeä, mutta siis onhan siellä EDM-biisejä ollut vaikka millä mitalla. Miellä niin, että mä osaan valita semmoisen biisin joko omistani tai mitä on tullut ineen, mitkä jää koukkuna. Ja sen takia nämä 3 on mulla tässä. Ja sitten se, mikä tässä on hienoa, on se, että ne on aika erilaisia. Että sitten kun ne esittää ne 3 biisiä siellä niin siinä karsinnassa, niin jengillä oikeasti jää muistijälki, mikä on mikä. Release me. Tää on mun mielestä sellainen, että tähän meidän tarvitsisi vähän rukkaa noita sanoja. Kun tämmönen tuli, niin tuo on ihan huikea makea biisi. Tää oli kans semmonen, että sen ekan demon kun mä kuulin, niin mä hyräilin sitä viikon varmaan putkeen. Mut sit niin siinä on niinku break-up story. Sitten on silleen, että mä oon ollut 10 vuotta naimisissa ja vieläkin menee todella hienosti ja aina vaan paranee. Ja et ei se ole ihan omaa. Niin mun idea on semmonen aika simppeli idea, että se ei olisikaan release me niin kuin siitä suhteen painosta tai siitä jotenkin, vaan se olisi release me siitä, että mä oon pois kotoa, mä oon keikkaileva iskä. He's a passionate musician who loves his work. He loves getting in front of the fans. You know, it's everything to him to be on stage in front of people. But then he is a passionate family man. He loves me. He loves our children. He loves to be with them. And it is a real fight between the two worlds because he wants to give everything to both sides all the time. And that's where the guilt comes from because he doesn't want to leave us at home.
but then, you know, he doesn't want to leave the fans either. So, you know, it is this internal struggle that he has, and it's hard. And I often have to tell him, like, it's okay. You go do your thing. Like, we have to, you know, I have to reassure him very often that, you know, it's okay, we're fine. Asiat on tosi hyvin. Hommat hoituu kotona vaimon toimesta ja sit mä oon iskä, kun mä oon kotona. Ja kaikki on hyvin, mutta silti tuntuu välillä pahalta. Silti on se syyllisyyden tunto, mutta niin kuin saakin olla. Thank you so much, guys. Thank you for inviting me hard. See you next time, guys. Kirjoittelen tässä vaimolle juuri viestiä, että I hope somebody can do something with my hair. Mä oon kaapelitehtaalla ja tehdään kohta Euroviisu, semmosia inserttejä, mainoksia ja kaikkea muuta. Täällä on Euroviisun hosteja ja musta tehdään tällä hetkellä kaunis. Muutama kuukausi sitten mä sain hauskan puhelinsoiton ja sen jälkeen on ollut elämä aika hullunmyllyä ja nyt mä oon viimeistellyt muutaman viime viikon aikana 3 biisiä, jotka tulee tossa alkuvuodesta ulos. Ja onpa jännää. Kuva vähän näin. Vähän Näin kuvasi. Niin. Hiukan leuka eteen. Hiukan leuka eteen, niin ei näe kaksoisleuka. Mikä? Niin. Mahtavalta Sevu kohta näyttää, mutta sen ei kuulu näyttää paremmalta kuin meikäläinen tai alkaa sattua päähän. Vai tuleeko tästä Ihan ensi alkuun niin mä pyysin Sebulta biisejä. Sebu oli itse asiassa siinä kohtaa yksi ainoa, kelle mä kerroin, että kysymys on Euroviisuista. Sitten hän lähetti mulle 3 tai 4 biisiä, joista Look Away oli yksi. Siihen tykästyin aika saman tien ja siinä kohtaa mä soitin Sebulle sitten, että tuutko laulaa. Mun ja Villen Darunen yhteistyö on itse asiassa aika tuore. Montas vuotta siitä on? 3 vuotta takaperin. Mä tavattiin biisileirillä, mikä oli järjestetty hänen uutta levyä varten. Ja sit mä oon käynyt sekä heittämään noita isompia vähän kesäfestarikeikkoja. Ja pienen klubirundikin tehtiin mun mielestä 2 vuotta sitten Suomessa. Niin käynyt laulamassa muutaman biisin siellä täällä. Mä olin tehnyt hänen kanssaan duunia ennen ja todennut, että äijä on lunki kaikin puoli, taitava kaikin puoli tietenkin. Kun lähtee tämmöisen, niin se on parempi, että henkilökemiat toimii seuraavat 9 kuukautta tyyliin. Niin se oli yksi iso syy. Sitä ehkä moni ei hiffaa, että se on aika iso sitoutuminen artistilla lähtee syys-lokakuusta niin toukokuuhun asti tekemään tämmöistä projektia. Mä ymmärsin monellakin kantilla sen esimerkiksi, että Sebu pitkään mietti. Ei pelkästään sitä, että onko Euroviisut oikea paikka niin kuin hälle, vaan myöskin se, että siinä oli lapsi tulossa ja siinä oli TV-sarjan kuvauksia ja kaikkea. Homman nimi on se, että jos kaikki kusee, biisit kusee, niin we always have this. Mä oon pelannut lätkää koko elämäni ja se on mun semmonen henkireikä. Suurimmaksi osaksi aikaa mä oon kontillani ja turpaan tulee, mutta lätkää on hauskaa. Tulee hiki ja vanhat äijät nuortuu, kun laittaa kypärän päähän. Mä olin 7 tai 8 ja muistaakseni joukkuejohtaja sanoi, että iso kokoinen ja osaat vähän luistella. Tervetuloa joukkueeseen. Sitten se kysyi, mikä mun nimi on. Mä sanoin Niklas. Etunimi on Niklas, ensimmäinen. Ja se vastasi mulle, että ei käy. Että siellä oli jo Niklas Bäckström ja Niklas Haagmaa, Niklas Roihaa ja 2 muuta Niklasta vielä. Mikä sun toinen nimi on? No, Sebastian. Sä oot tästä päivästä lähtien Sebu. Mun poika pelaa kans lätkää nyt ja niitä treenejä on silloin sun tällöin. Ja
ei ole kauhean harvinaista, että mä oon tuolla jäähallilla kahviossa läppärin kanssa ja masteroin jotain biisiä samalla, kun poika treenailee jäällä. 2 biisin teksteissä viitataan mun isyyteen. Isyydessä mun mielestä on kaikkein siisteintä vaan se, että ei sitä semmoista DNAhan perustuvaa rakkautta ei vaan niinku, sitä ei tietenkään voi olla muuta kuin sun oman lapsen kautta. Paras hetki päivästä ylivoimaisesti on se, kun poika tulee kainaloon joko päikkäreille tai sitten kun olemme illan nukkuu. Sitten se hyppää tohon ja sitten luetaan iltasatua. Niin siinä mulle ainakin kiteytyy se, että miksi mä oon täällä ja mikä on oikeasti päivän tärkein hetki. Että kaikki muu on niin kuin mahtavaa, mutta ettei mikään ei ole niin kuin, ei parempaa ei ole. Se on niin iso vastuu, mutta se on myöskin niin iso palkinto, kun sä näet sen oman oppiva kävelevää. Ja ensimmäisen kerran, kun se lyö päänsä ja sillä tulee näin iso kuhmu tohon, mutta se selvii siitä hengistä. Ja Jos salailu loppuu tänään, niin on oikeasti todella jees. Itse asiassa kyllä mä aion ihan Ben Affleckinä käydä katsoa pari foorumia. En mä uskalla kyllä vauva.fi ehkä mennä, mutta kyllä mä ne kaikki kommentit ainakin omalla sivulla luen negat ja positiivinen. Mä veikkaan, että kaikki tietää sen Will Ferrell-giffin, missä se syö sitä punkkuu siinä tärisevässä tuolissa. Se on minä illalla, kun mä oon käynyt vauva.fi-sivulla. Kun tää on Euroviisu, niin mä pystyn käyttämään osaltani myöskin tätä siihen, että luomaan semmoista tietoisuutta, että Darude tekee edelleen musaa ja Darude tekee uutta musaa, että jutut ei ole pelkästään Sandstormia. Se on myöskin mun yksi ihan rehellinen tavoite. Sait sä meidän poliisisaattueen nauhalle tähän dokkariin? Joo. Siellä on vierannut, mutta ei pysynyt perässä. Joo. Suomen Euroviisu-edustaja vuonna 2019 on YKK Darude! Eli nyt mä voin häppästä. Euroviisuissa ei voi olla instrumentaalibiisejä. Miten olet ratkaissut tämän ongelman? Joo, toi on aika hyvä kysymys, koska aika harva on kuullut mun laulava, mutta ne ketkä on, niin ei luultavasti halua kuulla uudestaan. Niin mä värväsin rakkaan ystäväni Sebastian Reimanin siihen hoitamaan tämän tontin. Ihanaa, kutsutaan Sebastian Reiman lavalle. Tervetuloa! Mun kupla on ollut vähän semmoinen, mä en tajunnut ollenkaan, että miten vähän mä oon tunnettu ihan niin kuin siis suuren yleisön keskuudessa Suomessa. Ja mä en tarkoita sitä niin kuin hyvältä tai huonoa, vaan nyt vasta tuli niin kuin, tässä on ollut lentokentillä tai käynyt kampissa ja bla niin jengi nyt pysäyttelee oikeasti 9-vuotiaat tytöt pyytää nimmaria. Ja se on ollut ihan niin kuin silleen täys yllätys mulle, että se muuttuu niin isosti. Siis on tullut paljon semmoistakin, että ai se on tehnyt siis 2000 jälkeenkin jotain. Kyllä mä tiesin, että tää tulee olemaan, että se tulee olemaan isompaa kuin se on ollut ennen tämän jälkeen. Että tässäkin on mennyt niin monta vuotta. 2010 tuli Giant Leapin edellinen levy ja sitten mä oikeastaan päätyäksi näytely vähän pienempiin rooleihin 3 vuotta, niin kyllä mä tiesin, että nyt tavallaan uusi sukupolvi taas ymmärtää sen, että ai jaa, toi onkin niin kuin laulaa ja tekee biisejä tavallaan, että se on varmaan mennyt monilta ohi. Mutta sitten toisaalta mä oon taas niin kuin ymmärtänyt sen jo kanssa, että eri leveleitä on. Että kyllä mä muistan, kun me ruvettiin samoin kun rupesin Iinan kanssa seurustelemaan, niin mä tajusin myöskin, että mitä se on sitten Suomessa, kun se on huipussaan tavallaan. Että sitten on oikeasti paparatsit niin kuin seuraa sairaalalta kotiin ja ottaa kuvia, kun lähtee lenkille tai ulos, niin tavallaan se mittakaava löi siinä vaiheessa vähän niin kuin, tai ymmärsin, että no niin, että semmoista se on, kun menee sitten putoukseen tai johonkin vastaavaan, että sitten kun ollaan tosissaan niin kuin kuuluisia. The media attention here has been, I would say, a little more negative than we thought it would be. We've definitely been caught off guard here and there with it. Seems to be like a sport to try to see how critical you can be
putting our house on the cover and, you know, seeing that they've been flying over our yard with a drone, that's incredibly violating. You know, our children live in that house. Like, I feel like, you know people are interested in celebrities and I get that, but I also feel like there should be some respect somewhere for our privacy, and, you know, our children haven't asked for this, you know, and I think that is crossing a serious line to take a drone to someone's house and fly that. I mean, I don't understand how that's even needed. That's just unnecessary. It's too far. You know, Villa tries to be open and available for media always. That's just very invasive, and I don't know. I feel like it's definitely crossing a line to do something like that. 7 päivää nyt on mitä se on, mutta niin kuin sä Sepu sanoit, niin kyllähän se tietenkin tietyt jutut on tässä niin kuin läsnä, ja kun ne tietää, niin kyllä se täytyy myöskin, tai ei mun tarvitse sitä hyväksyä, mutta siis kyllä mä sen ylipääsen. Tulee siihen screenille ja biisissä yhdessä kohtaa tulee tää video leikattuna siihen. Ja tässä tulee taas niinku kontakti Sepun ja videon välillä. Ja hän on Mother Earth. Hän on äitimaa kyllä ja kaikki mitä sinä rakastat ja olet menettämässä. Joo. Tosi hieno. Mun meni pienet kylmikset. Onko se ihan ok tässä vaiheessa? Se on ihan hyvä. Se on hyvä lähtökohta. Se on hyvä merkki. Onhan tässä niinku koomisin piirteet. Final Tap on nyt läsnä. Ei, kyllä toi niinku... Kyllä mä tostakin vauhdissa sen saan. Joo. Se oli eka kerta, niin siinä on... Joo. Purpuri Virtanen paikalla. Salovaaran Jaakko opetti mulle, kun tehtiin niitä meidän ekojuttuja yhdessä, että kun ottaa biisin melodian ja muutaman ne pääjutut ja ne toimii keskenään, niin se on tosi makea fiilis. Mutta sitten sen jälkeen ruvetaan lisää sitä ear candyä siihen. Niin nyt tässä tapahtuu sama asia. Me nähdään ihan tällainen bare bones homma tässä nyt. Ei ole valoja, ei ole mitään. Ja jos tää tuntuu nyt hyvältä, niin kuin tuntuu, niin mä en malta odottaa sitä, että sieltä tulee pyroa ja sieltä tulee laaseria. Ja miten siistiä oikeasti. Niin kuin kutinaa. Tää, katso. Jaha, mennäänkö tästä? Moi. No moi. Mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis. Käytiin äsken tuttuun ja kööri kasassa. Moi. Onhan se aika iso. Lava. Siistiä. Se oli hieno fiilis päästä sinne Logomoon. Ja oikeasti mun pakko tuoda tässä kohtaa se esiin, että se oli makea, me ollaan tehty ne biisit, me ollaan treenattu niitä esityksiä siinä kohtaa, mutta sitten siellä tajus sen, että kuinka monta ihmistä siinä on liikkumassa sen koko homman takana. Oikeasti kymmeniä tyyppejä duunaa sitä niin tavallaan just meidän eteen sitä hommaa, niin se oli aika vaikuttavaa. Hyvältähän tää näyttää. Isolta. Oli niinku hirveä palo päästä niinku näyttää ja tekee, että mihin meistä on tavallaan. Niinku odotukset oli hyvät ja mä tajusin siinä vaiheessa, kun rupesin ajaa Turkuun päin, että mä valuin jo semmoiseen niinku keskittyneeseen pieneen tunneliin tavallaan, missä mä viihdyinkin oikeastaan finaalin pressi. Jälkeinen pressi päästiin sitten vasta niinku
herpaannuin tavallaan siitä keskittyneisyydestä. Että se oli hieno fiilis. Kaiken tämän syksyllä, kun Ville pyysi messiin, mun vähän yli kuukauden pähkäilyllä Villen herutteluvideoilla keskellä yötä ja kaiken jälkeen niin mä tosi iloinen, että mä lähdin messiin. Hyvää iltaa Suomi, good evening Europe ja hyvää iltaa katsojat täällä Logomossa! Logomossa tapahtui jotain semmoista maagista, mitä ei ehkä montaa kertaa omalla uralla tapahtunut. Se lähti niin, että Krista Siegfried puhui ennen Supermania, että nyt Logomo nouskaa ylös, nyt on bailut. Ja sitten yleisö totteli ja nousi ylös ja oli isot bailut. Ja sitten lukujen aikana ne kaikki oli ehtinyt istahtaa suomalaiseen tyyliin alas. Me ei oltu Melodi-festivaaleilla. Ja sen biisin aikana tapahtui jotain semmoista. En tiedä, onko ikinä tapahtunut ihan noin suoraa palautetta, mikä sieltä yleisöstä. Mä jotenkin ihan tunsin sen aallon, mitä tapahtui siinä tokan Britgen nousussa. Ja sen viimeisen, kun se Etel tuli ulos sieltä kopista katolle ja Ville tulee taas esiin siinä boksissa ja se biitti lähtee, kun jengi rupesi sieltä takariviin myöten niin kuin aaltomaisesti nousee ylös. Ja siis konkreettisesti mulla oli semmoinen olo, että se kaikki, mitä oli niinku tunne, mitä oli täältä niinku puskenut silleen, että vittu näin, niin se rupesikin niinku tulee, kun kaiku takas sieltä. Se oli niinku, mä muistan, että se oli vaikuttavaa edelleen. Kyllä. Kaikki ulkomaanraidit oli antanut Lukuveille 12 pistettä ja sitten yhtäkkiä Suomen kansastakin, oliko se nyt 63% oli sitä mieltä, niin kyllä se niin kuin on se kohta, mikä mulla on kuitenkin jäänyt mieleen vähän semmoisena, että se oli vaikea uskoa alkuun, mutta se oli se hieno hetki, että oma biisi valittiin niin kuin, tunnustusta siihen niin kuin kirjoittamiselle, se oli hieno fiilis. Mä en ikinä ollut speed datingissa. Mä voisin kuvitella, että se on samanlaista, mutta aika liukuhina hommaa ja samoja kysymyksiä. Että niin se on kiva sit, jos joku on joskus keksinyt jonkun vähän eri kulman tai jotain tai selkeästi miettinyt, niin se on ihan piristävää itselleenkin sitten vastata
vähän muuta kuin ihan robottina samoja asioita. Joo, ja tossa muutama vimppaa haastikseen huomasi, että alkoi pakka levimään, kun tuli jotain naurettavuuksia puolia toisi sieltä ja alettiin vähän pelleilemään, mutta mä luulen, että se on ihan paikallaan myöskin täällä. Tjena! Tjena! Ska vi gå till Segertorget och köpa lite korv? Och gå hem och grilla? God damn you Swedish. You have Ikea, we have Isku. You have Abba, we have Danny. Vem är Danny? Well, that's a good question. Muuallakin kun Suomessa kysytään, niin kuin ainakin Ville selkeästi sitä, että miksi miksi just hän lähti Euroviisuun, mikä on tavallaan ihan positiivinen ongelma, että Ville nimi Darude on niin iso maailmalla, että jengi ihmettelee, että se mitään nostetta tarvii, että se varmaan siinä on se takana. Haastattelijat välillä kysyy, että kuka on pahin kilpailija ja kaikkea. Ja kun itseltästä tuntuu vaan, että on niin kuin tosi siisti oikeasti vaan läppää se high five jonkun kanssa ja puhuu vaan musasta ja muuta. Et mä en usko, että niin kuin monikaan kilpailijoista on oikeasti kilpailijoita niin kuin toisillensa keskenään. Jäi todella hyvä fiilis. Tässä on tavallaan niin kuin vähän vapaampi meininki kuin UMK:ssa tai sitten itse Tel Avivissa, koska ei ole ihan samaa kameraseurantaa ja muuta. Ja sen takia meistä tuntuu ehkä vähän vapaammalta ja otettiin yleisöä vähän eleillä kautta muuten enemmän messiin, kun ei tarvitse miettiä joka sekuntia siitä esityksestä. Joo, tää tuntui vähän siltä, mitä me ollaan Villen kanssa ennen UMK:ta tai Euroviisupestiä tehty. Tää oli niinku aito festaritunnelma ja tavallaan mulle ainakin semmoinen fiilis, että ihan kun olisi tullut kotiin. Oli ihanaa, ettei tarvinnut keskittyä yhteenkään kameraan ja sai vetää niin paljon kuin lähtee. Tuossa oli mahtavaa nähdä se ja niinku fyysisesti tajuta, että se ei ole pelkästään semmoinen niinku sekalainen konserttiyleisö, vaan ne on aivan fiiliksissä kaikki tuolla. Ja sitten me saatiin vielä, vaikka itse sanonkin, niin aika hyvin jengi messiin. Tel Avivin areenan yleisö tulee myöskin bilettää meidän kanssa, eikä pelkästään ne 200 miljoonaa TV-katsojaa. Mikä meidän ehkä valtti siellä on, niin on varmaan se. Meidän pitää olla just se, mitä me ollaan. Niin me oltiin Logomossa ja ainakin lukujen kohdalla se oli toimi hienosti. Ei ole pahimpia kilpailijoita. Ainakaan mulle. Siis mä haluan voittaa totta kai, mutta biisit on tehty ja meidän kilpailu mun osalta on ollut silloin, kun me tehtiin niitä biisejä ja päätettiin ne biisit. Ehkä se skaba on eniten siinä, että mikä se stage tulee olemaan ja mikä se show tulee olemaan. Mutta siis mä tiedän, että on idioottimaista sanoa tässä kohtaa taas kerran, mutta mä en ole koskaan ajatellut musaa kilpailuna. Toki mä lähdin tähän mukaan ja tää on kisa ja mielellään voitetaan. Mutta sen mä sanon, en ole kertaakaan uhonnut, enkä uho edelleenkään, että voitetaan tai jotain muuta, mutta olen mä pettynyt, jos emme finaaliin päästä. Ihan sit voin vilpittömästi kiroilla tai tirauttaa, mutta miten meneekin. Mutta se on kuitenkin ihan sen takia vaan, että päästään loppuun asti kokemaan koko homma ja näyttämään, mistä kana pissii.